Okei, mutta nyt pitää muistaa pitää kiinni sitten, tää vaarallista olla täällä kyydissä. Niin pitäkää hyvin kiinni, ajetaan vähän tätä lunta. Täytyy ensin pistää sivurajoittimet. Ne on nyt vielä auki ton ketjuprojektin jälkeen.
valtaerään. Vielä ehdittiin, jollain lailla ehdittiin vielä ajamaan niin vettä tasaa. Edes vähän. Joo, edes oli kyydissä.